Terve taas. Meillä onkin jo useammalla aiemmalla oppituntivideolla vilahtanut käsite paine. Ja on mainittukin, että paine kuvaa voiman vaikutusta, voiman jakautumista pinnalle. Mutta tänään puhutaan nyt sitten paineesta enemmän. Oletko sinä koskaan mitannut painetta? Painehan mitataan yleensä niin sanotulla suhteellisella mittauksella, jolla tarkoitetaan tarkasteltavan tilan paineen mittaamista suhteessa ilmanpaineeseen. Esimerkiksi jos olet mitannut auton renkaiden painetta, niin se painemittarin lukema ilmaisee, kuinka paljon suurempi renkaiden paine on ulkoilman paineeseen nähden. Eli jos se rengas on mukamas tyhjä, niin sen paine on 0 baaria, vaikka oikeastihan se rengas ei ole tyhjänä tyhjä, vaan täynnä saman paineista ilmaa kuin renkaiden ulkopuolinen tila. Autoilijan tulisi tarkistaa rengaspaineet kerran kuukaudessa sekä aina auton kuormitusta olennaisesti muutettaessa tai sään selvästi kylmetessä. Ne autolle suositellut rengaspaineet löytyy auton käyttöohjekirjasta tai sitten ne voi löytyä kuljettajan ovenkarmista tai polttoaineen täyttöluukun kannesta. Uudemmat autot on usein varustettu automaattisella rengaspaineiden valvontajärjestelmällä. Keskikokoisten henkilöautojen ilmanpaineet on yleisimmin kevyellä kuormalla liikuttaessa noin 2,5 baaria. Pakkanen laskee sitten sitä painetta. Se paine tippuu noin 0,1 baaria aina kun lämpötila tippuu 10 astetta. Eli talvirengaspaineiden tulisi olla semmoista 0,2–0,3 baaria enemmän kuin mitä auton valmistaja suosittelee niin kuin kesäoloihin. On tärkeää mittailla niitä auton rengaspaineita, koska jos siellä renkaissa on vajaa painetta, niin se lisää muun muassa rengasrikon ja vesiliirron riskiä. Paine on suure, joka kuvaa painon tai muun voiman pintaan kohdistamaa rasitusta. Pintaa vasten kohtisuora voima F aiheuttaa pintaan, jonka pinta-ala on A, keskimääräisen paineen F jaettuna A:lla. Paine on skalaarisuure, eli paineella ei ole suuntaa, mutta voimalla on suunta, eli voima vaikuttaa kohti suoraan pintaa vastaan. Kiinteiden kappaleiden paine suuntautuu alaspäin. Kiinteät kappaleet kohdistuvat alustansa paineen, joka aiheutuu niiden painovoimasta pinta-alaa kohden. Sen, että voiman vaikutus pintaan riippuu paitsi voiman suuruudesta, myös pinnan pinta-alasta, voi huomata monesta asiasta. Esimerkiksi siitä, että korkokengän korot uppoavat nurmikolla, tossun korot eivät. Tai siitä, että paksussa hangessa on työlästä tarpoa tavallisessa kengissä, koska hankeen uppoaa, mutta sukset tai lumikengät jalassa on helppo liikkua, sillä niiden kanssa pysyy hangen pinnalla. Lumikengät tai suksethan kasvattavat jalkojen ja lumen välistä pinta-alaa ja paine pienenee, jos voima vaikuttaa suurempaan alaan. Miksi on niin, että jos vahingossa astut pystyssä törröttävälle naulalle, se meinaa tirskahtaa ikävästi ihon ja jalkaterän muiden kudosten läpi, mutta fakiri tai joogi voi maata piikkimatolla, eivätkä naulat mene ihon läpi. Mitä enemmän fakirin matossa on piikkejä, sitä pienempi on paine kunkin piikin kärjen kohdalla ja sitä pienemmän voiman kunkin piikin kärki kohdistaa fakiriin. Tärkeää on nimenomaan saada paine jakautumaan mahdollisimman monelle naulalle. Vaarallisin vaihe piikkimatolla on se, kun asettuu makuulle tai nousee ylös, jolloin henkilön painoa saattaa hetkellisesti tukea vain muutama naula.
Tiedät kokemuksesta sen, että paljain jaloin kävely on kivuliaampaa soratiellä kuin asfalttitiellä, koska kun astut pienen kiven päälle, niin paino se kohdistuu hetkellisesti kiven pinta-alan suuruiselle alalle, ja koska pinta-ala on pieni, jalkapohjaan kohdistuva paino on suuri ja jalkaan sattuu. Samoin jos astut naulalle, niin paino se kohdistuu naulan pään pinta-alan kokoiselle alalle ja paine on niin suuri, että naula voi lävistää jalan. Samalla lailla fakiriinkin sattuisi, jos hän olisi vain yhden tai muutaman terävän naulan varassa, mutta monen ja vieläpä monikärkiseksi haarautuvan naulan varassa voi ottaa tälleen ihan rennosti niin kuin kuvassa. Minä olen tähän asti aina puhunut paineista baareina, mutta SI-järjestelmän mukainen yksikköpaineelle on pascal. Pascal on saanut nimensä ranskalaisen tiedemiehen Blaise Pascalin mukaan. Puhumme Pascalin kuuluisimmasta kokeesta lisää vielä myöhemmin. Paine pascaleina saadaan, kun voima newtoneina jaetaan pinta-alalla neliömetreinä. Muistatko, minkä massainen kappale aiheuttaa yhden newtonin painovoiman? Painovoimahan on massa kertaa putomiskiihtyvyys noin 10 metriä per sekunti toiseen, joten noin 0,1 kilogramman eli 100 gramman massa aiheuttaa sen yhden newtonin painovoiman. Näin yhden paskalin paine siis syntyy, jos olet niin mestarileipuri, että saat 100 gramman taikinalevyn kaulituksen niin ohueksi, että siitä tulee 4 metrin kokoinen. Itseltäni ei kyllä onnistuisi niin voimakas kaulitseminen. Joka tapauksessa pascal on siis pieni yksikkö, joten paineen yksikköinä käytetään käytännössä pascalin kerrannaisyksiköitä. Hehtopascalia, joka siis tarkoittaa 100 pascalia. Kilopascalia, joka on tietysti 1000 pascalia. Tai megapascalia, eli 1 000 000 pascalia. Tai sitten käytän sitä minun tähän asti käyttämäni yksikköä baari, joka vastaa 100 000 pascalia, eli 100 kilopascalia, eli 0,1 megapascalia. Yhden baarin paineessa 4 senttimetrille kohdistuu 10 newtonin suuruinen voima. Baari ei siis ole SI-järjestelmän yksikkö, mutta se on SI-yksikön 10-järjestelmän mukainen kerrannainen, ja siten se on hyväksytty käyttöön SI-yksiköiden ohella. Myös baarista voidaan käyttää etuliitteillä muodostettuja kerrannaisia. Yleisimmin kai käytetään millibaaria, joka on yhtä suuri kuin hehtopascal. Kokeilepas laskea tällainen. 85-kilogrammainen luistelija seisoo jäällä luistintensa terien varassa ja niiden terien yhteenlaskettu pinta-ala on 2/1000 neliömetristä. Kuinka suuri on jäähän kohdistuva paine baareina? Mistä aloittaisit tämän laskemisen? Pitää aloittaa laskemalla voima, kuinka suuri voima siihen jäähän kohdistuu. Se jäähän kohdistuva voimahan on painovoima, G, joka saadaan kaavalla massa kertaa putoamiskiihtyvyys. Eli miten? Gravitaatiokiihtyvyyshän on 9,81 metriä per sekunti toiseen. Toki voisi laskea myös pyöreällä arvolla 10 metriä per sekunti toiseen, mutta lasketaan nyt tarkoilla arvoilla ja pyöristetään vasta lopuksi. 85 kertaa 9,81 on 833,85. Ja kun kilogrammat kerrotaan metreillä per sekunti toiseen, niin saadaan aina newtoneita. Ja paine saadaan jakamalla voima sillä pinta-alalla, jolle se voima jakautuu, eli 833,85 newtonia jaetaan 0,002 neliömetrillä. Mitäs tulee?
Sitten tulee reilut 400 000 newtonia per neliömetriä. Newton per neliömetri on paskaalla. Mutta nyt sitten tehtävässä sanottiin, että paineen pitää olla baareina. Mites paskalit muutettiin baareiksi? Nyt pitää muistaa tai tarkistaa jostakin se suhde, että yksi baar vastaa 100 000 paskalia. Eli kuinka monta baaria on? 416 925 paskalia. Tuon paskalmäärän, jos jakaa 100 000, niin sitähän tulee jotain 4,17 baaria. Mutta jos me katsotaan, että luistinten terien pinta-ala on annettu vain yhden merkitsevän numeron tarkkuudella, niin yksi merkitsevä numero riittää tähän meille, eli 4 baaria. Ilman paineen aiheuttaa maata ympäröivään ilmakehään kohdistuva painovoima. Ilmanpaine johtuu siis ilman massasta. Maan vetovoima vetää ilmaa kohti maata, minkä vuoksi jokaiseen pintaan kohdistuu ilman painosta johtuva puristus. Vaikka ilman tiheys on pieni, suunnilleen 100 kilometrin korkeuteen ulottuvalla ilmakerroksella on merkittävä massa. Ilmanpaine vaihtelee sään mukaan, mutta se on merenpinnan tasolla noin 1 baarin. Yksi baari eli 100 000 paskaliahan on yhtä suuri paine kuin aiheutuisi siitä, että 10 000 kilogramman painoinen norsu seisoisi 4 metrin alueella. Ihmisen elimistö on kuitenkin tottunut ulkopuolelta tulevaan ilmanpaineeseen ja tyhjiössä ihminen menehtyisi nopeasti. Kun noustaan maanpinnalta ylöspäin, yläpuolella on aina vain vähemmän ilmaa, minkä vuoksi ilmanpaine on sitä pienempi, mitä ylempänä ollaan. Korkeimman huipun Mount Everestin huipulla ilmanpaine on noin 1/3 merenpinnan tason ilmanpaineesta. Samoin ilma harvenee ylöspäin mennessä, koska sitä kokoon painavaa ilmamassa on sen yläpuolella vähemmän. Ilmatiheys maanpinnalla on noin 1,29 kilogrammaa kuutiometrissä. Avaruuden voidaan katsoa alkavan 100 kilometrin korkeudella, jossa ilmakehän tiheys on enää vain noin 1/2 200 000 osa tuosta maanpinnan ilmakehän tiheydestä. Eli siellä alkaa olla käytännössä tyhjiä. Jos normaali ilmanpaine on noin baarin tai tarkemmin 1,013 baaria, niin säätilan mukaan ilmanpaine vaihtelee suunnilleen 0,95 ja 1,05 baarin välillä. Ilmanpainetta mitataan ilmapuntarilla. Korkeapaineen vallitessa ilmanpaine on korkeampi kuin ympäröivillä alueilla, ei ole mitään tiettyä ilmanpainearvoa, jonka yläpuolella sanotaan korkeapaineen vallitsevan, vaan paine on suhteellista. Kun on korkea paine ilman liikkeessä alaspäin ja pilvet haihtuvat, kun ne saapuvat lämpimämpiin ilmakerroksiin. Ilmanpaineen jatkuva nousu enteilee korkeapainetta ja tyyntä selkeää säätä. Jos ilmanpaine laskee nopeasti, alkaa tuulla ja sataa. Matalapaineen aikana ilmanpaine ilmakehässä on ympäristön ilmanpainetta matalampi. Matalapaineen alueella ilma nousee ylöspäin ja samalla se jäähtyy. Jäähtyvä vesihöyry tiivistyy pisaroiksi ja muodostuu pilviä. Otetaan esimerkki. Päivän tasaajallehan tulee kaikkein eniten auringon energiaa. Päivän tasaajalla ilma on lämmintä ja se voi siksi sitoa runsaasti kosteutta ilman, että kosteus tiivistyy sateeksi. Siellä päivän tasaajalla kuuma ilmamassa nousee ylöspäin ja aiheuttaa pysyvän matalapaineen. Kohotessaan ylöspäin ilma jäähtyy, koska siinä on saattanut olla runsaasti ilmankosteutta, niin kun se sitten alkaa tiivistyä ja alkaa sataa, niin sade on alettuaan usein rankkaa. Noustuaan troposfääriin eli alailmakehän yläosiin ilma kääntyy kohti etelää ja pohjoista.
osa ilmasta matkaa navoille saakka, osa laskeutuu takaisin maanpinnalle muodostaen pysyvän korkeapaineen. Gravun ja kauriin kääntöpiirien tienoilla on melko pysyviä korkeapaineen alueita. Koska korkeapaineella ei yleensä muodostu suuria pilviä, alueella sataa harvoin ja on laajoja aavikoita. Irlantilainen Robert Boyle teki vuonna 1622 kokeita, joissa hän huomasi, että ilmanpaine kaksinkertaistuu, kun ilma puristetaan puoleen alkuperäisestä tilavuudestaan. Tämä animaatio havainnollistaa Boylen lakia. Jos kaasun massa ja lämpötila eivät muutu, niin paineen kasvaessa tilavuus pienenee ja vastaavasti paineen alentuessa tilavuus kasvaa. Isotermisessä eli vakiolämpötilassa tapahtuvassa prosessissa paine kertaa tilavuus pysyy siis vakiona. Kaasut noudattavat Boylen lakia sitä tarkemmin, mitä pienempi niiden tiheys on, eli mitä harvempia ne ovat. Ranskalainen kuumailmapalloilija ja tieteilijä Alexandre Charles teki havainnon, että umpinaisessa säiliössä pidetyn kaasun paineen muutos on verrannollinen sen lämpötilan muutokseen. Tämä kaikkia kaasuja koskeva havainto viittasi asiaan myöhemmin pohtineiden Louis-Joseph Gay-Lussacin ja myöhemmin Lordi Kelvinin mukaan siihen, että on olemassa alin mahdollinen lämpötila. Kun koordinaatisto on piirretty ja suoria jatkaa, niin kaasun paine leikkaa vaakaakselin eli tippuu nollaan kohdassa -273,15 celsiusastetta, joka on myöhemmin nimetty absoluuttiseksi nollapisteeksi eli nollaksi Kelviniksi. Nykymuodossaan Charlin laki sanookin, että vakiotilavuudessa kaasun paine on verrannollinen sen absoluuttiseen lämpötilaan, eli lämpötilaan kelvineinä. Prosesseja, jotka tapahtuvat vakiotilavuudessa, kutsutaan isokoorisiksi. Vuonna 1802 ranskalainen fyysikko Louis-Joseph Gay-Lussac havaitsi, että kaikkien kaasujen tilavuuden lämpötilakerroin vakiopaineessa on sama. Gay-Lussac ymmärsi, että -273 celsiusta on lämpötilan alaraja, koska tilavuus siinä tippuisi nollaan. Gay-Lussacin laki voidaan nykymuodossaan ilmaista niin, että vakiopaineessa kaasun tilavuus on verrannollinen sen absoluuttiseen, eli kelvineinä ilmaistuun lämpötilaan. Tästä animaatiosta näet, kuinka lämpötilan kasvaessa tilavuus kasvaa ja lämpötilan laskiessa tilavuus pienenee. Prosesseja, jotka tapahtuvat vakiopaineessa, kutsutaan isobaarisiksi. Boylen, Charlin ja Gay-Lussacin lait voidaan yleistää ideaalikaasun tilan yhtälöksi, jonka mukaan paineen ja tilavuuden tulo jaettuna lämpötilalla on vakio eli ei muutu. Tämä ideaalikaasu on idealisoitu malli. Todellinen kaasu noudattaa ideaalikaasun tilan yhtälöä sitä paremmin, mitä harvempaa se kaasu on, mitä pienempi sen tiheys on. Ja tietysti sen tarkasteltavan kaasun massan pitää pysyä vakiona, eikä saa tapahtua faasin muutoksia, eli se ei esimerkiksi saa höyry tiivistyä nesteeksi, niin silloin me voidaan tämän ideaalikaasun tilan yhtälön avulla laskea asioita. Esimerkiksi, jos sä ostat kaasua, niin ei ole kauhean reilua, jos se kaasun hinta riippuu siitä, mikä sen kaasun lämpötila ja sitten tilavuus on. Niinpä, kun maksetaan kaasusta, niin maksetaan normaali kuutiometreistä. Eli muutetaan se kaasumäärä vastaamaan sitä kaasumäärää niin sanotussa normaalissa ilmanpaineessa, eli
1,013 baarin paineessa ja sitten 0 asteen lämpötilassa. Jos johonkin tuotantolaitokseen on vaikkapa kuukaudessa toimitettu 3000 kuutiometriä kaasua 16 baarin paineessa ja keskimäärin 12 celsiusasteen lämpöisenä, niin monestako normaali kuutiosta silloin maksetaan? Nythän me voidaan päätellä, että kun se PV jaettuna T on vakio, niin se on se PV jaettuna T on yhtä suuri kuin se PV jaettuna T olisi siinä normaali kuutiometritilanteessa. Eli merkitsen N alaindeksiksi tuohon normaalia painetta tarkoittamaan ja N alaindeksiksi tarkoittamaan normaalia 0 asteen lämpötilaa ja VN on sitten se tilavuus normaali kuutiometreinä. No, nyt meidän siis pitäisi saada se VN, eli se tilavuus normaali kuutiometreinä, jäämään yksin yhtälön toiselle puolelle, jotta me voidaan ratkaista se. Ja jos VN on kerta täällä kerrottu PN:llä, niin se pitää jakaa PN:llä. Ja kun se on jaettu TN:llä, niin se pitää kertoa TN:llä, niin sitten ne supistuu pois. Eli kun meillä on tämmöinen murtolukukerroin, niin otetaan sen käänteisluku. Eli jos VN on kerrottu PN jaettuna TN:llä, niin kerrotaan se käänteisluvulle TN jaettuna PN:llä, jotta ne TN:t ja PN:t supistuu pois ja VN jää yksinään. Mutta pitää muistaa, että kun kerrotaan puolittain, niin kerrotaan molemmat puolet. Eli vaikka nyt tällä kerrottaessa, niin sieltä TN:t supistuu ja PN:t supistuu vasemmalta puolta, jonne VN jää yksin, niin sitten se TN kertaa PN, jolla me kerrottiin, niin se ilmestyy sinne yhtälön oikealle puolelle. Me saatiin kaava muutettua muotoon VN on PV jaettuna T:llä kertaa TN jaettuna PN:llä. Mitenkäs sijoittaisit luvut nyt tähän? No sitten sijoitellaan täällä P, eli se paine on 16 baaria. Voi ilmoittaa baareina paineja, kun baarit on kuitenkin paskaleiden kerrannaisyksikköjä. Sitten siellä on se V, eli tilavuus 3000 kuutiometriä. Ja se piti jakaa T:llä, eli lämpötilalla kelvineinä, koska se on iso T. Eli iso T tarkoittaa aina kelvineitä. Ja nyt ei voi laittaa 12 celsiusastetta sinne, vaan pitää osata muuttaa celsiusasteet kelvineiksi. Eli nyt pitää muistaa se, että okei, jos kerta 0 kelvinia on miinus 273,15 celsiusastetta, niin 0 celsiusastetta on 273,15 kelvin astetta. Eli celsiusasteet saadaan, kun vähennetään kelvineistä miinus 273,15 ja vastaavasti kelvinasteet saadaan, kun lisätään celsiusasteisiin 273,15. Eli sit sä lasket, että 273,15 plus se 12 astetta on 285,15 kelvin astetta.
sillä jaat. Sitten sun pitää vielä se kertoa tuolla TNL, eli normaali lämpötilalla, joka on just se 0 celsiusastetta, eli 273,15 kelviniä. Ja se sitten jaetaan normaalipaineella, joka on se 1,013 baaria. Ja nyt sitten vaan näpyttelet yläkerrat keskenään ja alakerrat keskenään, mutta muistat laittaa molemmat sulkuihin, että se menee oikein. Eli laitat sulku 16 kertaa 3000 kertaa 273,15 sulku kiinni jaettuna sulku 285,15 kertaa 1,013 sulku kiinni on. Mitä tulee? No, sen kun näpyttelee, niin siellä tulee jotain 45389. Ja sitten tarkistetaan taas, että mites yksiköt, meneekö ne oikein. Täällä on baareja viivan ylä- ja alapuolella, ne kumoaa toisensa, supistuu pois. Kelvinejä on viivan yläpuolella, viivan alapuolella, supistuu pois. Jää kuutiometrejä, niin kuin pitikin. Mä lisäsin sinne kuutiometriin vielä sen n tarkoittamaan sitä, että mitä me on laskettu n, eli normaali kuutiometrejä. Mitä tarkkuutta ne nyt sitten mahtavatkaan laskuttaessaan käyttää? Voisi nyt kuitenkin laittaa, kun tuolla on kahta merkitsevää numeroa 16 baarissa ja 12 celsiusasteessa, niin laitetaan sitten kaksi merkitsevää numeroa, 45 000 normaali kuutiometriä. Ilmanpaine johtuu siis ilmanpainosta ja vastaavasti nesteessä on nesteen painosta aiheutuva paine. Tämä hydrostaattien paine suurenee nesteen syvyyden mukana. Jos neste on sama, niin samalla syvyydellä on sama paine. Hydrostaattien paine poikkeaa siis kiinteän aineen ja kaasun aiheuttavasta paineesta siten, että siihen ei vaikuta pinta-ala eikä tilavuus, vaan ainoastaan nestepatsaan korkeus ja nesteen tiheys. Se paine riippuu siis tosiaan myös nesteen tiheydestä. Mitä tiheämpää neste on, sitä suurempi hydrostaattien paine on. Esimerkiksi suolavesi on makeaa vettä tiheämpää, joten samalla syvyydellä paine on suolavedessä suurempi kuin makeassa vedessä. Käytännössä voit karkeasti arvioida, että 10 metrin korkuinen vesipatsas aiheuttaa yhden baarin suuruisen paineen. Eli voit karkeasti laskea, että vedessä tietyllä syvyydellä vallitseva paine baareina on se luku, minkä saat jakamalla syvyyden metrit 10:llä. Paskaleina saat sen sitten kertomalla syvyyden metrit 10 000:lla. Kerropa minulle, missä näistä pisteistä, pisteessä A, B, C vai D, on suurin hydrostaattien paine. No, nyt kun siellä se neste on joka puolella sama, eli nesteen tiheys on sama, niin se hydrostaattien paine riippuu ainoastaan syvyydestä. Ja kun tuolla A, B, C ja D ovat samalla syvyydellä, niin niissä kaikissa on yhtä suuri paine. Hydrostaattien paine lasketaan kaavalla. Paine on rho kertaa g kertaa h, jossa tuo rho on tiheys
kilogrammoina kuutiometriä kohden. Pikku g on se tuttu putoamiskiihtyvyys, 9,81 metriä per sekunti toiseen. Ja h on korkeus metreinä. Laskepa ihan tätä kaavaa käyttäen, kuinka suuri hydrostaattien paine kohdistuu sukeltajaan 10 metrin syvyydessä. Mehän on jo aiemmin opittu, että vedellä tiheys on sitä luokkaa, että 1 litra, eli 1 kuutiodesimetri, on massaltaan 1 kilogramman. No, litra, eli kuutiodesimetri, niin kuinka monta niitä menee kuutiometriin? Jos desimetri on metrin kymmenesosa, niin kuutiodesimetri on kuutiometrin tuhannesosa. Eli jos kuutiodesimetri painaa kilogramman, niin kuutiometri painaa 1000 kilogrammaa. Eli voidaan käyttää tiheyden arvona 1000 kilogrammaa per kuutiometri. Se kerrotaan tuolla gravitaatiokiihtyvyydellä 9,81 metriä per sekunti toiseen. Ja se kerrotaan korkeudella 10 metriä. Mitäs tulee? No, luvuilla kerrottuna sieltä tulee 98 100. Katsotaanpa sitten yksiköt. Viivan yläpuolella meillä on tuolla kilogramma ja metri. Ja metri. Ja sitten viivan A-puolelta löytyy kuutiometri kertaa sekuntipotenssiin 2. Tässä näistä nyt sitten tulee. Otetaanpa täältä erilleen nyt se newton, eli kilogramman metriä per sekunti toiseenhan on newton. Ja sitten tulee metri jaettuna metripotenssiin 3. No, metripotenssiin 3han on sama kuin metri kertaa metri kertaa metri, eli se olisi esimerkiksi sama asia kuin metripotenssiin 2 kertaa metrillä. Käytetään se tähän muotoon, koska silloin saadaan supistettua tuolta 1 metrit pois. Eli tulee newton kertaa 1 jaettuna metrillä. Eli newton jaettuna metrillä, joka on paskal, kun kuuluukin olla. Eli taas ollaan yksiköjä laskemalla tarkistettu, että tulos pitää paikkansa. No, kun 1 baari on 100 000 paskalia, niin 98 100 paskalia on melkein 1 baarin verran, jos sanoin, että se karkea yleistys on se, että aina 10 metriä kohden kasvaa suunnilleen baarilla paine. Tässä ei esimerkiksi suolapitoisuutta ole otettu huomioon, niin siksi on aika tämmöinen pyöreä luku. Kerroin jo aiemmin, että paineyksikkö Pascal on saanut nimensä ranskalaisen fyysikon Blaise Pascalin mukaan. Kertomuksensa mukaan hän vuonna 1646 tutki paineen leviämistä nesteessä sellaisella kokeella, että pientynnyrin kannen läpi oli pistetty tiiviisti pitkä pystysuora putki ja Pascal kaatoi putkeen vettä. Kun veden pinta oli sellaiset 12 metriä tynnyrin kannen yläpuolella, tynnyri hajosi.
koe siis osoitti sekä sen, että ohuella, mutta korkealla nestepatsaalla voi aiheuttaa suuren paineen, että sen, että paine leviää nesteessä samansuuruisena joka suuntaan. Tätä Pascalin lakia, eli tietoa siitä, että paine vaikuttaa nesteessä joka kohdassa yhtä suurena kaikkiin suuntiin, hyödynnetään hydraulisissa koneissa. Hydraulisilla koneilla voidaan pienen voiman avulla saada aikaan suuria voimia. Ja hydrauliset järjestelmät ovat monissa tehtävissä syrjäyttäneet mekaaniset koneet, koska hydrauliikan avulla voidaan toteuttaa monipuolisempia toimintoja. Hydrauliikkaa käytetään muun muassa puristimissa, nostureissa, maansiirtokoneissa, sairaalasängyissä ja niin edelleen ja niin edelleen. Voimia välittävänä nesteenä hydraulijärjestelmissä käytetään tavallisimmin öljyä.